Okei, moro taas kaikille, Sasamko täällä, jatketaan The Legend of Zelda Majora's Mask -peluta eteenpäin. Edeltävässä jaksossa me käytiin Pirate Fortressissa toisen kerran, ja hankittiin kaksi munaa lisää, eli yhteensä me ollaan nyt hankittu neljä. Ja me pistettiin ne kaikki tähän Marine Research Labin akvaarioon, jonka mä nyt näytän teille, ja mä en usko, että ne näy siellä, ei taida näkyy. Ei. Niin kuitenkin, munia oli yhteensä 7. Ja meidän pitäisi mennä etsimään ne loput 3 munaa, koska aika on käymässä vähin. Nyt onkin final day ja mikä sitten neuvoksi, että meillä ei oikein ole mitään harmaintakaan hajua, että missä se voisi olla nämä 3 seuraavaa munaa, koska meille ei ole missään vaiheessa kerrottu mitään. Mutta jos me muistellaan siitä, mitä A Whale sanoi, eli siis tää johtaja, tyttö, piraatti punanuttuisissa asussa. Tai no okei, on ne useimmat kyllä punanuttuisissa asuissa, mut niin. Se, mitä me salakuunneltiin siis. Niin hänestä me kuultiin, että jos me emme ehdi ensin, merikäärmeet ehtivät syödä munat ennen meitä. Tai nehän ei aikonut syödä niitä munia. Mut anyways, se tarkoittaa sitä, että siellä missä on merikäärmeitä, niin siellä meillä on nämä loput munat. Ja tuolla meressä, niin jossainhan siellä täytyy olla näitä merikäärmeitä, koska jos ne on merikäärmeitä, ne on meressä. Mutta me ei tiedä oikein, että missä ne siellä meressä on, joten mennään tänne Fisherman's Hutiin kuitenkin. Voi kuulostaa silleen vähän tyhmältä, että mitäs logiikkaa nyt tässä on, mutta kun mä en pysty selittämään tätä, koska tässä ei silleen muuten ole mitään logiikkaa, niin me mennään tänne. Ja täällä piti olla harvinaisia kaluja. Tässä muun muassa yksi merihevonen. Ja me voidaan oikeastaan puhua sillä, joten miksei puhuttais. Auta minua. Ota minut Pinnacle Rockien vesien lähelle. Vai niin? Pinnacle Rock. Oletko kiinnostunut tuosta kalasta? Se on harvinainen kala, eikös? Sitä kutsutaan merihevoseksi. Ai jaa. En tiennytkään. Onpas muuten tää kamerakulma oudosti nyt. Et meitä ei edes näy tässä, ja ihan kun toi puhuu sitäkseen. Joo, en mä tiedä, nää Majora's Maskin kamerat on välillä sen verran huvittavia. No ja, mutta se on niin harvinainen, että päätin viedä sen Town Carnivaliin, jonka pitäisi alkaa oikeastaan ihan kohta. No nyt on 3. päivä, niin itse asiassa se karnevaali alkaakin ihan kohta. No niin, mutta siis toi ei viekään sitä sinne. Jos sinä haluat, annan sen sinulle. Mutta vain yhdellä ehdolla. Ja mikä se mahtaa olla? Onko sinulla kuva naispiraatista? Aika sairas ja pervo kysymys oikeastaan. Varsinkin kun katsoo vielä minkä näköinen mies on kyseessä, niin ei voi olla ajattelematta kaksimielisyyksiä. Mutta meillä sattuu olemaan oikeastaan tällainen kuva, koska me ollaan itse vähän pervohtavia. Ohoho, se on se. Tuollainen kuva minulla olikin ennen. Ja taas on niin jäätävästi tää kamera. Näkyy vähän alle puolet tosta meidän pictograph-boksista. Mä en tajua, miten tää kamerakulma meni tällaiseen tilaan nyt, mutta annat sen minulle, etkös? Ja sinä saat tämän vastineeksi. Me saimme merihevosen, otetaan se sen kotiin Pinnacle Rockissa. Tuo näyttää ihan jotain kumiankalta. Tai siis kumilelulta, ei se nyt ankka oo. Nopeasti otan minut Pinnacle Rockiin. Selvä. Mennään sitten Pinnacle Rockiin päin. Mutta ennen kuin me jatketaan, niin jokin, joka on aika mielenkiintoista, on, että täällä on just tällainen Gerudo-piraatin kuva. Tai ensin maalaus, se on kuva. Ne ovat hyvin pelottavia ja bla bla bla. Mutta mikä mun mielestä on tässä kiinnostavaa on se, että toi näyttää vähän siltä A Whaleilta. Tai no niillä melkein kaikilla oli punaiset asut, mutta ei sillä oikeastaan sen suurempaa väliä, että mä halusin vaan näyttää, että tuolla on tuossakin yksi kuva, ja sit se halusi meiltä toisen kuvan, että
En halua enää keskustella tuon miehen kanssa. Se oli minun pointtini kai loppujen lopuksi. Mut nyt kun meillä on tämä... Ei virtahepo, vaan merihevonen. Mitä me saatoin ajatellakaan virtahepo? Niin, kun meillä on tää... Niin se sanoi, että meidän pitää viedä se kotiin Pinnacle Rockiin. Ja noi liiverit vois taas leaver me aloneta. Taitaa olla kolmas kerta, kun mä sanoin ton. Vai oliks neljäs? Ainakin usein on sanonut noin. Joo, mutta aina pitää sanoa kuomaan leaverin, että leaver me alone. Ihme höpötystä taas. Anyway, Pinnacle Rock. Pinnaclehan tarkoittaa pylvästä tai sen sortista juttua. Ja täällä on kaksi sen muotoista kiveä. Pinnacle Rock. Ja tässä mikä sen selvempää on, luetaan tää... Näppäimistä feilaa taas vaihteeksi. Luetaan tämä kyltti. Eli pimeää vettä edessä ja merikäärmeitä. Ja Pinnacle Rock ahead. Tuossa edessä luki. Elikäs, täällä taitaa olla merikäärmeitä. Joka voisi hyvin hyvin todennäköisesti tarkoittaa sitä, että täällä on loput lulun munista. Ja nyt me ollaan siis Pinnacle Rockilla ja aika synkän näköistä vettä oikeastaan. Näyttäisi ihan kuin olisi jotain hiekkamyrskyä veden alla. Päästetään merihevonen irti ja... Sitä mitä mä oon oikeastaan tajuu tässä on, että ton sarvi vilkkuu tolla tavalla, ja sitten toi yhtäkkiä on meidän kokonen. Et siellä Fisherman's Hotissa toi oli ehkä meidän pään kokonen tai jotain, ja nyt yhtäkkiä toi on hirveen jättiläinen. Ja tollanen Petteri punakuono, kun vilkkuu punaisena ja vihreänäkin. Onko se tahallista, että se on niinku vihreä ja punainen valo, koska meidän täytyy seurata tota. Ja... Jos tän menee sitten vä... Okei, hyvin mä osaan kyllä ohjata. Jos tän reitin menee sit väärin, niin... Sit niinku menee ulos tästä just tolla tavalla. Pitäis ehkä kävellä ton perässä. No ainakin mä näytin nyt esimerkkejä, mitä ei pidä tehdä. Niinku mä aika usein teenkin. Jee, heitettiin bumerangit. Jostain syystä mun piti tehdä sekin. Niin niin. Eli jos sä feilaat tän kuitenkin, niin sit tää... Petteri Punakuono on täällä edessä. Ja me emme saa nyt kävellä väärin. Sen pitää mennä prikulleen oikein. Ja vaikka sä menisitkin tän reitin oikein, ja et oo puhunut tolle merihevoselle, niin se silti feilaa, tai ainakin uskoisin niin. Ja muutenkaan niin sinne on mitään järkeä, jos sulle ei oteta merihevosta, koska muuten sä et olis päässyt tänne. Tai mä ainakin oletan, että sä et pääse tätä läpi, ellei sä oo puhunut tolle merihevoselle, että vaikka sä osaisit tän tasan oikeen reitin tänne. En osaa sanoa. En ala spekuloimaan. Joo, mut here in the depths of Pinnacle Rock. Pinnacle Rockin syvyyksissä on hyvin vaarallisia merikäärmeitä. Minun ystäväni on ansassa ja pystytkö pelastamaan minun kaverini ilkeitä merikäärmeiltä. No problemo, sir. Tai... No, pakkohan anton... On olla sir, koska... Sehän on Petteri. Koska sillä on punainen... Tai no... Itse asiassa, eihän sillä ole kuonoa. Eiku on tolla kuono, mutta sehän ei ollut se punainen... Punaisesti vilkkuva juttu. Taas mä selitän... Niin randomisti nämä asiat. Anyway... Nyt kun me ollaan täällä, niin tuolla näkyy aika ilkeän oloinen otus. Ja sehän on just tämmönen merikäärme kiistatta, joka oikeastaan hoituikin aika helposti. Nää ei oo mitään vaikeita. Niitä on kuitenkin aika monta täällä. Ja näissä kaikissa eri koloissa niin on erilaisia juttuja. Joistakin löytyy tämä Source Egg, eli kolme niitä on täällä yhteensä. Ja tota... Toi on vissiin ainoa tapa tappaa ne, että sä meet niitä päin sillä kilvellä. Niin tuolta ihan tämän kolon pohjasta sä löydät manapulloja. Ja sitten kun sä oot tuhannut joitain noita käärmeitä, niin taisi olla yksi kirstu, missä on 20 rupiita. Ja luulette ehkä mua tyhmäksi, kun mä teen näin, mutta teinpäs nyt kuitenkin. Join toi maidon pois, koska mä halusin kolme pulloa tyhjäksi. Ja koska täällä on kolme munaa, niin en mä jaksa mennä tekemään niin, että... Mä heitän nää munat, tai siis kaksi munaa sinne Marine Research Labiin, ja sit mä tuun yhden perästä takaisin. Et... Toi maito parantaa paljon helttiä, mut en mä nyt vaan
suoraan sanottuna jaksa rämpätä täällä. Ja noi ei oikeesti oo mitään pahoja, että jos ne osuu sun suulla, niin sit ne ottaa sut kiinni ja heittää sut pois, ja sä menetät siitä ihan vähän helttiä vaan, niin... ei pitäisi olla mitään vaikeuksia, täälläkin on ne manapulloja, joissain näissä koloissa on lisää niitä. Mut tuolla alhaalla sitten on vielä lisää, että... Jos sä feilaat niin paljon, että sä tarvit manaa ja eikä mitään manapulloja, niin sit menet vaan ulos tästä ja tuut takas. Ei sen vaikeampaa. Mut koska tää on aika yksitoikkoista, sä vaan meet tälleen ja hoidat niitä kaloja sillä kilvellään, niin mä taan tehdä pienen koosteen ja pistää jotain musaa siihen, koska mulla ei ole mitään erikoisia puheenaiheita tällä hetkellä. Ja minä vain törmään päälläni seinää päin. No mut anyways. Pistetään musiikkia ja... kuulemiin. Thank you.
Noin! Eli nyt hoidettiin kaikki merikäärmeet. Ja saatiin ton kaveri löydettyä, joka on yllättäen toinen merihevonen. Yllätys, yllätys. Mutta siis, sillä ei ole mitään väliä, missä järjestyksessä hoidat noin. Mutta on erittäin suositeltavaa, että sä hoidat noin kaikki. Koska sähän periaatteessa voisit mennä pois täältä, kun sä oot saanut ne lulumunat, mutta... ihan vaan ton kaverin tähden, niin hoidahan ihmeessä kaikki merikäärmeet. Koska sä saat jopa palkinnon tästä. This is a symbol of my deepest gratitude. Ja se on sydämen palanen, ihan kun noin sydänkäpyset tuolla. Ja me saatiin just sopivasti uusi heart containeri. Joka tarkoittaa, että meillä on nyt 11 sellaista, koska yksi tommonen rivillinen on 10, niin sitten on tuli vielä yksi. Ja muuten vaan, niin... Kun mä pelailin tätä, niin mä aloin miettimään, että... Miten siististi... Tämä vedenalainen maailma tässä pelissä, niin on oikeastaan tehty. Et, mähän aiemmin jo sanoin, että missään muussa pelissä, niin ei oikeastaan oo... Samanlaista tällaista... Vedenalaista maailmaa, tai silleen, että... Onhan niitä, vaikka Super Mario 64:ssakin ja Donkey Kongissa... Ja näin, mutta... Siellähän on vähän hankalampaa liikkua just noissa peleissä, et... Tällä sä pystyt just liikkumaan tosi vapaasti ja tälleen... Muutenkin... Kun tää 6 Nepa-peliä tälleen... Niin... Nää maisemat täällä veden alla näyttää tosi hienoilta. Ja mulla on aina ollut silleen... Pienenä unelmana, että pääsis johonkin lämpimille ulkomaille uimaan tuollaisissa trooppisissa vesissä, vaikka jossain koralliriutoissa, mitä mä en vielä kyllä oo tehnyt, mutta puhutaan vaikka aika tolle jäbälle. Mikä on, oletko nähnyt mitään kultaisen värisiä kaloja täällä? Ne tuntevat alueen hyvin ja yrittäisin hankkia yhden, että pääsisin Pinnacle Rockille. Elikkä se on näköjään virallista, että täällä on kultaisia kaloja ja niitä käytetään sen takia hyväksi, että löytäisi tiensä Pinnacle Rockille. Paitsi mä en oikeastaan ymmärrä, mitä nähtävääkään siellä olisi. Siis siinä mielessä, että... Mitä noin muut haluais tehdä noilla... No, olihan siinä yksi Red Rupee, niin kai se on jotain. Niin, mut siis muuten vaan... Mä puhuin tästä... Vedenalaisesta... Maailmassa just tästä ja... Tässä pelissä siis. Ja se on varmasti hienoin tällainen vesiympäristö missään pelissä, mitä mä oon nähnyt. Ja sen takia niin tää Great Bay Coast on mun yhtiä lempipaikkoja tässä koko pelissä itse asiassa. Mutta ei puhuta siitä sen enempää oikeastaan. Alkaa näemmä kohta tulla ilta Final Daysissa, mutta ihan hyvin meillä oikeastaan jäi aikaa ylikin. Että kunhan me tehdään tää loppuun, niin voitais oikeastaan kelata aikaa taaksepäin, kunhan me olemme tuota tehneet toisenkin jutun. No ja mä päätin leikata ton kohan, missä me pistettiin noin munat tohon, koska se on vaan aika hidasta, jostain kumman syystä laskeuttaa noin munat tohon akvaarioon. Mut kun meillä on kaikki 7 tossa, niin nyt ei ole enää problemia ja noin pystyy kuoriutumaan. Ja jonkinlaista ihmeen tanssia vetää näköjään. Oli aika hupaisa ilme tuolla äijällä. Don't you understand the way these older children have lined up? Elikkä siis meidän pitää ottaa meidän okarina esille, koska noin on sellaisissa nuottiasennoissa. You have some kind of instrument. Ihan kun toi olisi joku ekspertti tässä, kun se yhtäkkiä vaan alkaa väittämään, että hei, otahan instrumentti esille. Koska noin menivät tuollaiseen muotoon tossa. Nää, mutta... soitetaan tämä. Ja oikeastaan niin... Se ei toimi linkin muodossa. Että sä soitat tätä noille. Mä nyt soitin jostain syystä kuitenkin. Ja kuten huomaa, niin mitä ei tapahdu ja... Problem, ei mitään asiaa. Not a thing. Onko sinulla väärä instrumentti? Meillä ei ole väärä instrumentti, vaan... Meillä on väärä naamataulu. Eli meidän pitää vaihtaa tähän George Maskiin. Ja tehdä pieni kitarasoolo noille. Mikä minun puhettani vaivaa? No ja, mutta
muuten noi ei siis suostu tanssimaan meille. Ja me opettiin New Way Bossa Nova. Ja pystyttekin varmasti jo päättelemään, että mitä me tällä laululla tehdään. Elikkäs, meidän pitää soittaa Lululle tätä laulua seuraavassa jaksossa kuitenkin. Eipäs mennyt putkeen tuo mun laulaminen taaskaan. Ja okei, mä lopetan. Tolle ajalla on hienot movesit kyllä. Oh yes, it's that instrument! This Zoras were born to reach. Mun mielestä on jotenkin huvittavaa, että kuka ihme on jaksanut ääni näytellä tota äijää? Pitää vaan sanoa ja tollasta. Välillä tulee vähän mieleen, että mitä hittoa. No, mutta pieni loppusoolo tähän ja seuraavassa jaksossa sitten autetaan Lulua soittamalla New Way Bossa Nova hälelle. Elikkä se olisi murho.